Oh yes, cordon bleu. Se on kolmas erä. Mä en tiedä yhtään millä tää saa pienelle tän vitun jutun. Kolmas erä. Oi, Mulla on summa. ratkeis hauki. Kato. No niin, tuppa kokeilee. Saa 5 € voittajalle. Ei, anteeksi. 7 latia voittajalle. Saan pyytää vastustajani Arta Kulmalan. Mitä? Se voi olla tosissas. No. Et sä tuu. Saatana 7 latia voittajalle ja äijä nukkuu. Vittu ei osaa vieläkään pienentää. 7 latia voittajalle. Camundo. Jaas, Mäkinen kuvii sieltä. The next time winner. Ei vielä. Now takes it all. Arto Kulmo. Kolmas erä alkamassa. Kolmas erä alkamassa. Ja sitten tässä mä otan kuviin just tän jalkahomman, koska tässä oli... Tää on final. Tää on niinku aina tää lähtee tästä aina jokainen juttu. Okei, sitten otetaan käsi kautta kasvakuva. 7 latia voi. Siis itse asiassa 5 € ja 2 latia. Ja paskan nano. Tän sitten. Mä oon Alto vastaaja. Tän. Mä laitan 2 €, Arto 5. Mä rientän. Sano sit. YK-kone. Ei vittu mikä nolo loppu. Ei vittu, mä ajattelin käydä heti päällä. Onko uusi tupla? Joo, tupla tai Saman pointti. tien nyt vittu, mä lautan. Mä hain 3. Okei, jalat. Kädet. Nyt. Ei vittu kun salataan. Taas voi. Alkaa paranee. Aina vaan että vittu äijä saatana kaatuu tuolla 80 kilolla näppien päälle. Älä sattuko peukaloa, mutta otetaanko uusi sitten vittu kun kerran se on saatana tuppalla kuitti niin... Jalat. Nyt voittaja sanoo. Kädet. Skorro sanoo sitten, että meillä on video. Kädet. Jos jalka hävii. Kädet. Kumman Jalat. jalka liikkuu ekana? Jalat. Kädet. Koska alkaa? Kädet. Sitten 3, 2, 1. Aja. Ei vittu, ei mitään saa. Kyllä syö. Saanko polttaa yhden? Totta kai.